Saatanan tunhaarit. Mitä helvettiä tapahtui? Tai paremminkin, kuinka tän annettiin tapahtua? Miten on mahdollista, että Justice Leagueistä, yhdestä odotetuimmista sarjakuvaelokuvista koskaan, ja joka tehtiin valtavalla yli 300 miljoonan dollarin budjetilla, ainoa asia, josta ihmiset tuntuvat enää puhuvan, on vain Henry Cavillin tietokoneefekteillä poistetut viikset. Ja vielä sekin, kuinka jopa DC:n fanitkin kampanjoivat netissä siitä, että heille annettaisiin nyt julkaistun elokuvan sijaan sellainen versio, jota ei taida olla olemassakaan. On siis selvää, että jokin on mennyt todella pahasti pieleen, mutta nostan silti hattua niille, jotka tämän loppujen lopuksi tekivät, koska ilmeisesti Justice Leaguein tie teattereihin oli kaikkea muuta kuin itsestäänselvyys. Aivan kuten Batmanin ja Supermanin yhteiselokuvaa, myös Justice League-leffa odotettiin kielipitkällä vuosikausien ajan, jopa kauan ennen kuin mitään oli virallisesti ehditty edes varmistaakaan. Justice League onkin ollut tunnettu nimi jo vuodesta 1960 asti niin sarjakuvien sivuilla kuin myös animaatiosarjojenkin muodossa, mutta silti täysimittaisen elokuvan suunnittelu aloitettiin vasta vuonna 2007, jolloin itse Mad Max-ohjaaja George Miller oli palkattu ohjaajaksi. Tietenkään homma ei edennyt mihinkään suuntaan, kun käsikirjoituksesta ei ikinä päästy yksimielisyyteen, ja vielä pahemmin urakkaa viivytettiin vuonna 2008 erään toisen DC-julkaisun, nimittäin The Dark Knightin takia, koska studio ei ollutkaan halukas tuomaan Justice Leaguea mukaan Nolanin elokuvien maailmaan. Sopivaa tilaisuutta odotellessaan DC teki Green Lanternin oman elokuvan, jonka piti siihen aikaan olla ensimmäinen askel kohti Justice Leaguea, mutta sen kehnompaakin kehnoman vastaanoton myötä suunnitelmat laitettiin uusiksi. Suurin osa alkuperäisestä väestä oli tällä välin ehtinyt jo poistua Justice Leaguein tuotannosta, jonka piti tuolloin alkaa välittömästi The Dark Knight Risesin ilmestyttyä vuonna 2012. Tässä vaiheessa Zack Snyder oli jo palkattu tekemään uusi Superman-elokuva, ja vuonna 2013 julkaistun Man of Steelin myötä DC halusi tämän vievän urakkaa eteenpäin, ja näin David S. Goyerin sekä Chris Terrion kirjoittaman uuden käsikirjoituksen myötä tästä tuli luonnollisesti osa DC:n leffa-universumia. Justice Leaguein tuotanto saatiin täten aloitettua välittömästi Batman v Supermanin ilmestyttyä vuonna 2016, mutta leffa ei vain ollut enää tässä vaiheessa kovinkaan kehuttavassa asemassa. Ja veikkaan, että aika moni teistä taitaa jo tietää syyn tähän. Vaikka leffa-universumin kolme ensimmäistä osaa toivat studiolle rahaa yllin kyllin, niin yksikään näistä ei kuitenkaan voittanut sen kummemmin katsojia saati kriitikoita puolelleen, mikä luonnollisestikin toi mukanaan ei niin kaivattua lisäpainetta studiolle. Tähän fiaskoputkeen tuli käännekohta Wonder Womanin ilmestyessä, jonka lippuluukkumenestyksen ja runsaan positiivisen palautteen jälkeen ihmisistä tuli entistä toivekkaampia DC:n leffa-universumin suhteen. Monelle tuntui olevan vielä valtavampi helpotus, kun ensimmäiset kaksi Avengersia ohjannut Joss Whedon tuotiin mukaan leffan tekoon toimimaan Snyderin apukäteenä. Studio kun uskoi juuri hänen olevan oikea henkilö tuomaan Justice Leagueen tarvittavaa keveyttä, jota nämä uudessa linjauksessaan suorastaan vaativat tulevilta elokuviltaan. Kaikki näytti hyvältä siihen asti, kunnes keväällä 2017 Snyder joutuu jättäytymään leffan tuotannosta pois hyvin valitettavan perhetragedian vuoksi, jonka myötä Whedon sai täyden vastuun tuotannon loppuun viemisestä. Tässä vaiheessa ihmisten hälytyskellot alkoivat soida taas, kun yllättäen Whedon järjesti massiiviset 25 miljoonaa dollaria kustantaneet 2 kuukauden mittaiset uudelleenkuvaukset vain muutamaa kuukautta ennen marraskuun ensi-iltaa, joiden myötä noin 1/4 koko elokuvasta laitettiin uuteen uskoon. Mutta jos uudelleenkuvaukset olivat hälyttävät, niin vielä huolestuttavampaa oli se, kuinka vain päiviä ennen ensi-iltaa studio lykkäsi tiettyjen sivustojen arvostelujen julkituomista elokuvan julkaisupäivään asti, mikä harvoin on erityisen hyvä merkki. Hankaluuksista huolimatta se saatiin kuitenkin ajallaan teattereihin, ja kaikkien järkytykseksi se floppasi pahasti. Itse asiassa niinkin pahasti, että tämän tuomat tappiot voivat nousta jopa 100 miljoonaan dollariin. Nyt jotkut varmaan miettii, että miten se on mahdollista, eihän 657 miljoonaa huono summa ole. Ja ei olekaan, normaalille leffalle se on suorastaan fantastinen tulos. Mutta Justice Leaguein valtava budjetti huomioon ottaen, johon ei ole muuten edes laskettu markkinointikuluja mukaan, tämän olisi pitänyt laskelmien mukaan tuottaa vähintään 750 miljoonaa, että studio olisi päässyt edes jollain tasolla omilleen.
Ja koska tämän pitäisi olla DC:n vastine Marvelin Avengersille, niin vertailun vuoksi Justice League ei tuottanut puoliakaan siitä, mitä ensimmäinen Avengers vuonna 2012 tuotti, ja tienasikin pelkästään Jenkkilässä koko teatterikierroksellaan yhtä paljon kuin mitä Avengers tienasi ensimmäisen 4 päivän aikana. Näillä luvuilla se on myös DC:n leffa-universumin heikoiten menestynyt teos, eikä täten päässyt edes vuoden 2017 10 tuottoisimman elokuvan joukkoon. Pelkästään tämän perusteella voidaan puhua jo megaluokan katastrofista, ja jos tämä ei ole häpeällistä DC:lle, niin en tiedä mikä sitten voi olla. Mutta unohdetaanpas nyt luvut ja puhutaan itse leffasta. Millainen se sitten loppujen lopuksi oli, kun se tuli nähtyä? Onko tämä se odotettu eeppinen kokoontuminen, josta voidaan puhua tulevaisuudessa DC:n kruunun jalokivenä, ja joka kenties asettaisi kokonaan uudet standardit supersankarigenrelle? Harmikseni joudun sanomaan, että ei. Ei lähimainkaan. Vaikka sillä on toki omat hyvät hetkensä eikä se ole suinkaan huonoimpia DC:n tekeleitä, niin siitä huolimatta kyseessä on jälleen yksi valtaisa pettymys lisää, ja jonka järkyttävää epäonnistumista voidaan pitää melkeinpä historiallisena. Joten, jos haluaa tajuta tarinasta kaiken, niin on suositeltava, että edes Batman v Superman sekä Wonder Woman olisivat nähtynä ennen tätä. On kulunut jo jonkin aikaa Supermanin valitettavasta kuolemasta, ja tämän poissa ollessa epätoivo on ottanut totaalisen vallan ihmiskunnasta, joka etenee askel askeleelta kohti kaaosta. Eikä asiaa paranna yhtään se, että maapallolle on alkanut yhtäkkiä ilmaantumaan outoja lentäviä olentoja, joita Bruce Wayne on jo jonkin aikaa ehtinyt tutkimaan, ja on 100% varma siitä, että jotain todella pahaa on tulossa heitä kohti. Pian Diana Princein kotisaarelle Themyskiraan kohdistuneen yllätyshyökkäyksen jälkeen käy selväksi, että kaiken takana on pirullinen muukalaiskomentaja nimeltä Steppenwolf, joka on saapunut maapallolle etsimään emolaatikoiksi kutsuttuja mahtiesineitä, joita tämä tarvitsee muuttaakseen maapallon oman maailmansa kaltaiseksi. Jotta Bruce ja Diana voisivat pärjätä taistelussa Steppenwolfia ja hänen parademoneitaan vastaan, on näiden pyrkimys saada muita yli-ihmisiä kuten Flash, Aquaman sekä Cyborg mukaan sotaan ennen kuin armasta planeetastamme tulee pelkkä muisto entisestä. Mä niin osasin arvata jo ennen koko leffan julkaisua, että käsikirjoituksessa tulee olemaan 100 varmasti ongelmia, mutta oli suorastaan järkyttävää, miten ilmiselviä kaikista sen puutteista oli tehty. Ensimmäisenä varsinkin sen vuoksi, että joku neropatti oli todennut, että on suorastaan mainio idea leikata leffa alle 2 tunnin mittaiseksi, ja tässä ajassa leffan pitäisi esitellä meille 3 uutta sankarihahmoa, pahis, ja onnistua siinä samalla kertomaan myös hyvää tarinaa, jonka pitäisi rakentaa tuleville elokuvillekin lisää pohjaa. Leffan pituus ei muuten olisi ongelma, koska se on kuitenkin suhteellisen nopeasti ohi, rytmitys on selkeää eikä itse tarinakaan ole tällä kertaa turhan monimutkainen, mutta ottaen huomioon kuinka paljon leffan pitäisi tässä ajassa onnistua tekemään, niin 1,5 tuntia lisää ei olisi tällä kertaa ollut lainkaan pahitteeksi. Ongelmat alkaa nimittäin kasaantumaan jo ensimmäisten minuuttien aikana, kun kaikki selitetään tai näytetään niin pikaisesti ja ryssitysti, että loppupelissä mikään ruudulla tapahtuvaa ei ole kiinnostavaa. Ryhmäkasaan mätkitään muukalaisia ja turpa kiinni. Siinä oikeastaan kaikki, mistä tässä leffassa on kyse. Tarina ei siis todellakaan loista syvyydellään, ja leffan varsinaisen fokuksenkin ollessa täysin hukassa, uusista päähahmoista ei opi leffan aikana juuri yhtään mitään, kun pääpointti tuntuu olevan paljon enemmän vain näyttämisessä kuin kertomisessa. Ikään kuin kyseessä olisi vain kasa tiisereitä hahmojen omia elokuvia varten, koska näiden tarinoista ei saada mitään muuta irti kuin pintamaistiaiset ja sitten niitten annetaankin vain olla. Puhumattakaan todella onnettomasta ja kliseisestä pahiksesta, joka hänkin vain ilmestyy kuin tyhjästä ja yhtäkkiä meidän pitäisi mukaan olla vakuuttuneita siitä, miten suuri uhka tämä on. Luonnollisesti tämän myötä myös kaikki mahdollinen hahmokehityskin loistaa poissaolollaan, sillä kaikki näiden välillä tapahtuva ei johda lopulta yhtään mihinkään, kukaan näistä ei opi mitään leffan aikana, eikä kukaan näytä ottavan maailman pelastamistakaan erityisen vakavasti. Näillä kun näyttää olevan reilusti enemmän aikaa ottaa iisisti ja vitsailla, mikä saa koko pelastusoperaation näyttämään siltä, kuin se olisi jokin jokapäiväinen rutiinihomma, jonka myötä koko leffa tuntuu täysin yhdentekevältä. Itse asiassa koko ryhmän kokoontuminen on toteutettu siten, että hahmojen liittoutumisesta näyttäisi puuttuvan varsinainen tahto ja erityisesti motivaatio, joka antaisi näiden yhteistyölle reilusti suuremman merkityksen. Jokaisen motiivikin tuntuu vain olevan, että pelastetaan maailma, koska me nyt vaan voidaan. Lol. Tämä todistaa sen, miten elintärkeä laajempi pohjustus tämmöiselle elokuvalle on, mitä DC ja Warner Brothers eivät selkeästi ole halunneet edes yrittää.
Jos nämä vaan olisivat tehneet ne päähahmojen yksittäiselokuvat ensin, niin se olisi vähentänyt Justice Leaguein taakkaa huomattavasti ja meillä olisi edessämme varmasti edes jossain määrin parempi elokuva. Mutta toisin kuin aiemmissa Snyderin elokuvissa, missä synkisteltiin äärimmäisyyksiin, niin tällä kertaa ne ovat sentään yrittäneet korjata asian. Aikaa ei tuhlata juuri lainkaan mihinkään mukaan filosofisiin profeettapuheisiin ja itse leffan tunnelmaakin on yritetty keventää lisäämällä tavanomaista enemmän komediaa. Jossa se tosin onnistuu vain osittain. Suurin osa kaikista leffan vitsestä on simppelisti vaan huonoja tai sitten vaan pakotettuja, jotka eivät todellakaan sovi joka paikkaan. Siellä on toki joitakin ihan viihdyttäviä kohtia siellä täällä ja on hyvä, että rentojakin hetkiä riittää, mutta valitettavasti leffa vaan yrittää liikaa kepeytensä kanssa, mikä tekee siitä sävyllisesti todella sekaavan kokonaisuuden. Varsinkin näistä kevyemmistä kohtauksista on suhteellisen helppo huomata, mitkä ovat Whedonin ohjaamia, koska tämän ja Snyderin tyylit totisesti poikkeavat toisistaan kuin yö ja päivää. Näitä kohtia on onneksi vain muutamia, joten leffa ei missään vaiheessa tunnu miltään kahden eri ohjaajan vision kaksintaistelulta. Kahden ohjaajan läsnäolosta huolimatta Snyder sai täydet krediitit leffan ohjaamisesta ja Whedon sai maininnan vain yhtenä leffan käsikirjoittajista. Ja Snyderin ohjaamisesta puheen ollen, jos tämän aiemmista DC:lle tehdystä elokuvista jotain on pakko nostaa pinnalle, niin ne sentään oikeasti näyttävät, että tuntuvat suurilta ja eeppisiltä. Vastaavasti taas Justice League tuntuu ja näyttää koko leffan ajan aivan liian keskinkertaiselta verrattuna aiempiin elokuviin, sillä mikään kokonaisuudessa ei huuda eeppisyyttä, saati saa aikaiseksi jättituotannon tuntua, jonka takia siitä huokuu täysi innottomuus ensiminuuteista alkaen. Mutta kaikkein vähiten vaativille sanon tämän. Jos simppelisti haluaa vain nähdä Justice Leaguein kokoontuneena samassa elokuvassa, sen tulee kyllä varmasti saamaan, jos siis pystyy antamaan anteeksi taustalla pyörivän kehnon tarinan. On todella harmi, että varsinkin hahmokaarti kärsii eniten käsikirjoituksen vuoksi, koska uskokaa tai älkää, näillä tyypeillä on paikoin oikeasti kemiaakin ja suurimman osan ajasta näiden välistä vuoropuhelua oli ihan mukavaa seurata. En todellakaan usko, että sanon näin, mutta yllättäen varsinkin semmoiset hetket, jolloin päähahmot eivät olekaan tekemässä sankaritekoja, ovatkin reilusti parempaa katseltavaa kuin näiden yhteiset toimintakohtaukset. Toki, niin kuin aiemmin sanoin, hahmojen kehitys on lähes olematonta, eikä näiden väliset keskustelutkaan ole erityisen syvällisiä, mutta oli silti ihan viihdyttävää nähdä, miten hahmot oikein käyttäytyvät toistensa seurassa, ja siellä onkin paikoin ihan nokkelaa dialogin poikasta kaikki ne kukkoiluineen ja one-linereineen. Sankariporukasta Gal Gadot varastaa shown lähes täysin ja hän onkin ehdottomasti koko leffan parasta antia. Oikeastaan kaikki mitä Wonder Womanin pikakritiikissä aikoinaan sanoin, pätee myös tässäkin, joten ei hänestä sen enempää tällä kertaa. Ray Fisher esittää Cyborgia, joka olikin yllättäen uusista hahmoista kaikkein kiinnostavin. Hänelle oltiin annettu kaikista eniten tarinaa taustalleen ja hänen hahmonsa on oikeastaan ainoa, joka saa edes jonkinlaista kehitystä osakseen. Pakko kehua Fisherin suoritusta myös siinä mielessä, että hän on porukan ainoa näyttelijä, jonka käytännössä koko kroppa on animoitu tietokoneella. Vaikka tämän ulkokuori ei trailereissa oikein vakuuttanut, niin se näyttää itse leffassa paljon paremmalta ja tämän muuntautumiset ovatkin oikeasti todella hienosti toteutettuja. Toki Fisher on paikoin myös vähän pökkelö yrittäessään esittää jatkuvasti angstailevaa teiniä, mutta siitä huolimatta uusista hahmoista hän vakuutti kaikista eniten. Vastaavasti taas mä en voinut sietää Ezra Milleria Flashina. Pidän kyllä Flashista hahmona ja varsinkin DC:n animaatioelokuissa tämä on aina ollut yksi mun lemppareista, mutta en ymmärrä miksi tähän leffaan hänestä oli pitänyt tehdä näin naurettavan kiusaantunut tapaus. Hänen vitsinsä eivät naurata ja tämän mutiseva ja pätkivä puhetyyli käy ärsyttäväksi jo toisen kerran jälkeen. Hänelle yritetään antaa myös jonkinlainen isäpoika-tarinakin leffan alussa, mutta yllätys yllätys, se ei johda yhtään mihinkään ja Flash onkin tällä kertaa vain hahmo ilman kunnollista tarinaa taustallaan. Ezra Miller on toki kelpo näyttelijä ja varsinkin ihmeotuksissa hän teki hyvää työtä, mutta ehkä hän ei kuitenkaan ollut nappivalinta Flashin rooliin. Aquamania taas esittää muun muassa Game of Thronesista tutuksi tullut Jason Momoa ja lupaavasta alusta huolimatta mulle jäi tästä melko ristiriitainen fiilis. Hänen tarinansa sekä taustansa jäävät täysin pintapuolisiksi ja hahmosta itsestään on hyvin hankala sanoa mitään, koska tämän persoonallisuuskin heittelehtii ihan miten sattuu.
Leffan alussa hän on kuin mikäkin normaali yrmynaama, joka ei pidä kenestäkään, kun sitten yhtäkkiä ihan tuosta vaan tämä muuttuukin rennoksi surfarijätkän oloiseksi vitsiniekaksi, joka yhtäkkiä nauttiikin kaikesta. Ja tää on vähän pienestä nipottamista, mutta leffa ei anna missään vaiheessa mitään järkevää syytä sille, miksi Batman kokee tarvitsevansa apua kuivalle maalle tyypiltä, jonka erikoiskykyihin kuuluu veden hallinta ja kaloille puhuminen. Ja ei, tätä ei selitetä missään vaiheessa. Heikkouksistaan huolimatta potentiaalia hahmolla kuitenkin löytyy, ja toivottavasti Momoa pääseekin täyteen elementtinsä hahmon omassa elokuvassa, ja ehkä sen myötä me ymmärtäisimme itse hahmoakin vähän paremmin kuin tämän jälkeen. Ja mua oikeesti harmittaa sanoa tämä, mutta siinä missä mä rakastin Batmania Dawn of Justiceissa, niin tässä leffassa mä en tykännyt siitä läheskään niin paljoa kuin olisin toivonut. Kaikki, mistä mä pidin Batman v Supermanissa olleesta versiosta, oli kuin vetäisty täysin pöntöstä alas, ja nyt tähän me saatiin sitten joku paljon pirteämpi ja toivoa täynnä oleva valaistuksen kokenut mäntti, joka vain tuntuu saavan kuonoonsa joka kohtauksessa. Hahmoa on laimennettu reippaasti entisestä, ja tämän myötä jopa Affleckin roolisuorituskin oli hyvin mitään sanomaton, koska koko leffan ajan tuntui siltä, kuin hän haluaisi olla paljon mieluummin jossakin muualla kuin Batmanin kalsareissa heilumassa. Ja en usko, että spoilaan mitään, kun sanon, että me nähdään myös Supermaninkin paluu tässä leffassa. Kyseessä on ehdottomasti Henry Cavillin voimakkain roolisuoritus Supermanina, ja toivon todella, että tyyppi tultaisiin näkemään tässä roolissa vielä pitkään. En tämän paluuta sen kummemmin rupea spoilaamaan, mutta sen minä sanon, että vaikka tämän henkin herättämisen jälkeinen kohtaus on yksi siisteimpiä hetkiä koko leffassa, niin silti se tapa, jolla tämä tuodaan takaisin elävien kirjoihin, oli todella tökerö ja antiklimaattinen. Siksi minun onkin pakko kysyä, että ihanko oikeesti? Tämän takiako se tapettiin Dawn of Justiceissa? Idiootit. Pääpahi Steppenwolfista mä jo aikaisemmin ehdinkin sanomaan pari sanaa, ja kyseessä on oikeesti melko säälittävä ilmestys. Tämän naurettavan ruman animaation lisäksi tekijät olisivat voineet hyvinkin jatkojalostaa myös tämän dialogia johonkin muuhun kuin loputtomiin maailmanlopun huuteluihin, jota ollaan kuultu monet kerrat ennenkin. Jos Steppenwolf ei ollut vakuuttava, niin saa nähdä mitä studio aikoo tehdä itse pääpahaa Darkseidin kanssa sitten, kun hän jossain vaiheessa päättää vain ilmaantua. Uutena lisäyksenä me nähdään myös itse J.K. Simmons poliisipäällikkö Gordonina, josta ei kuitenkaan sen kummemmin kannata innostua, koska hahmo on mukana ehkä vain pari minuuttia koko leffassa, eikä tämän suorituksesta saa valitettavasti tällä kertaa juuri mitään irti. Mukana on myös vanhoja tuttuja, kuten Amy Adams Lois Lanena sekä Jeremy Irons Alfredina, jotka pienistä rooleistaan huolimatta tekevät jälleen ihan hyvää duunia. Jotain, mitä muuten unohdin aiemmin mainita, niin hahmojen puvustus on mestarillisen hienoa ja ansaitseekin reilusti enemmän kehuja kuin mitä siitä annetaan. Puvustuksesta pääsemmekin itse leffan visuaalisen ilmeeseen, ja onko mitään, mitä siitä ei olisi jo sanottu? Sen valtaisesta budjetista huolimatta tämä näyttää paikoin suorastaan naurettavan rumalta. Ikään kuin yli puolet kaikista leffan efekteistä olisi tarkoituksella jätetty keskeneräisiksi, että leffa varmasti saataisi ennalta määrättyyn aikaan pihalle. Tämä korostuu erityisesti kliimaksin aikaisesta efektivyörystä, kun kaikki näyttää enemmän jollekin vanhan videopelin välianimaatiolle kuin elokuvalle. Kliimaksista puheen ollen, vaikka sen pitäisi olla laajemman luokan tuhokuvastoa, niin siitäkään ei saa juuri mitään irti, koska jostain syystä leffa keskittyy seuraamaan tapahtumia vain yhden ainoan perheen vinkkelistä, joka ei tee suunnilleen mitään muuta kuin piileskelee talossaan. Lopun aikana onkin äärimmäisen hankala tuntea yhtään mitään, kun ei saa tarpeeksi hyvää kuvaa siitä, miten muut lähistöllä oleskelevat ihmiset näkevät tämän tuhon ja kauhistuksen. Tekijät eivät edes vaivautuneet piilottelemaan kunnolla kohtauksiakaan, joissa hahmot pyörivät greenscreen taustallaan, koska nämä jos mitkä ovat ilmiselviä. Ja sitten oli tietysti ne viikset. Henry Cavillhän sai roolin seuraavasta Mission Impossible-leffasta, jota varten hänen täytyi kasvattaa melkoiset amispuikot. Justice Leaguein uudelleenkuvausten takia Cavillin piti kesken toisen leffan kuvausten lähteä pukeutumaan vielä kerran Supermanin kalsareihin, mutta tälle ei kuitenkaan annettu lupaa leikata viiksiään pois toisen roolinsa vuoksi. Nämä peitettiin sitten jälkituotannossa tietokoneella ja voi pojat, että se näkyy. Henry Cavillin muovinen naama on niin häiritsevä ilmestys, että se suorastaan varastaa shown näyttäytyessään. Vastaavasti leffassa on myös hetkiäkin, jolloin se oikeasti näyttää hyvältä.
Varsinkin Flashin juoksujen aikana tapahtuvat hidastukset olivat törkeen siistejä ja myös leffan alussa oleva Batmanin kohtaus on sekin hienosti toteutettu. Puhumattakaan muutamista lyhyistä otoksista siellä täällä pitkin leffaa. Muuten kaikki leffan toiminta- ja taistelukohtaukset ovat Demys Kiran hyökkäystä lukuun ottamatta harmillisen tylsää katsottavaa, eikä siellä ole lainkaan samanlaisia huippukohtia, kuten vaikka Batmanin varastotaistelu Dawn of Justiceissa. Soundtrackista puhuttaessa Chunky XL, joka oli mukana säveltämässä niin Batman v Supermanin kuin Wonder Womaninkin, kiinnitettiin alun perin säveltämään myös Justice Leaguein musiikit, mutta jostain syystä studio päätti korvata tämän legendaarisella Danny Elfmanilla, jonka todella laajan taustaan kuuluu muun muassa lähes kaikki Tim Burtonin elokuvat sekä lukuisia muitakin teoksia. Vaikka soundtrack ei ole mitenkään maailmaa mullistava kokonaisuus, niin se kyllä hoitaa asiansa, vaikkakin sen parhaimmat hetket ovat lähinnä vanhemmissa jo aiemmin kuuluissa kappaleissa. Wonder Womanin tunnari on edelleenkin yhtä toimiva, ja yhdessä kohtaa Elfman hyödyntää jopa hänen vanhempia Batman-sävellyksiään, jotka nekin kuulostavat yhtä upealta niin kuin ennenkin. Ai niin, tuttuun tapaan lopputekstitkin kannattaa katsoa. Sinne on jälleen laitettu muutama lisäkohtaus, joista varsinkin jälkimmäinen antaa pientä vihjailua tulevasta ja jossa on myös muutama oikeasti yllättävä näyttäytyminen. Saa nähdä mihin suuntaan studio aikoo tätä viedä, mutta se, että osaako tästä innostua enää, onkin sitten asia erikseen. Eiköhän tässä ole jo jaariteltu ihan tarpeeksi. Yksittäisiä hyviä hetkiä ja paria oikeasti hyvää roolisuoritusta lukuun ottamatta, Justice League on suorastaan järkyttävän antiklimaattinen katastrofi, joka olisi tarvinnut reilusti enemmän hienosäätöä ennen julkaisuaan. Kokonaisuus suorastaan hehkuu hätiköityjä ratkaisuja, ja on selvää, että tämä on väsätty helvetinmoisessa kiireessä, koska alkuperäisestä aikataulusta ei olla syystä tai toisesta haluttu poiketa. Näin vähällä tarinan ja hahmojen pohjustuksella tuskin kukaan oli vielä valmis ottamaan tätä vastaan, mikä ainakin osittain saattaa selittää sen heikon tuloksen lippuluukulla. Vaikka onkin puhunut aika karkeeseen sävyyn tästä, niin se ei mun mielestä oo kuitenkaan huonoin DC:n julkaisema elokuva. Mä suututan fanitytöt taas sanomalla tän, mutta en vihannut Justice Leaguea lainkaan yhtä paljon kuin Suicide Squadia tai Batman v Supermanin teatteriversiota. Mutta toisaalta eipä se kyllä paljoa vaadi ollakseen parempi kuin nämä, enkä todellakaan voi sanoa, että tämäkään olisi erityisen hyvää elokuvaa. Sen sijaan, että kyseessä olisi suuri ja näyttävä vuosia kestäneen työn kliimaksi piste, joka sen myös kaiken järjen mukaan pitäisi olla, niin loppujen lopuksi Justice League ei ole mitään muuta kuin suuren studion kaikkien huonojen päätösten laiska lopputulos, joka tullaan tämän johdosta muistamaan vielä pitkään. Tämähän on tietysti taas kerran vain minun oma mielipiteeni, ja jos satuitkin pitämään tästä enemmän kuin minä, niin ok. Hyvä vaan, jos jollekin tämä oli nautinnollinen kokemus. Mä taisin joskus todeta, että jos en pitäisi Justice Leagueista, niin sen jälkeen heittäisin pyyhkeen kehään. Ja aionko sen tehdä? Leffa-universumin suhteen kyllä. Jatkuvana leffa-universumina mä en todellakaan odota täältä enää yhtään mitään. Rima on asetettu Justice Leaguein myötä niin alas, että on hankala osata innostua enää yhtään mistään, mitä nämä tekevät jatkossa sen suhteen. Tietty, jos Wonder Womanin kaltaisia hyviä yksittäisleffoja tehtäisiin lisää, niin ok, kyllä ne tietenkin käy. Mutta jos minulta kysytään, niin DC:n pitäisi aloittaa täysin puhtaalta pöydältä ilman Joss Whedonia sekä Zack Snyderia ja rebootata koko roska, jos nämä vielä haluaisivat pärjätä taistelussa Marvelia vastaan. Näin ei todennäköisesti tule käymään, mutta tekisivät silti edes kunnon sotasuunnitelman tulevaisuutta varten, koska sellainen näiltä näyttää täysin puuttuvan. Seuraavana DC:ltä on luvassa ainakin Aquamanin oma elokuva joulukuussa, ja ensi vuonna taas par aikaa kuvattavana oleva Shazam-elokuva. Tästä eteenpäin Wonder Woman 2 on melkeinpä ainoa, joka on 100% varma tapaus, mutta muuten tästä ei ota mitään selvää. Affleckin jatko Batmanina ja tämän soolo-elokuva ovat yhä kysymysmerkin alla, ja sen lisäksi on ollut puhetta myös Flashpointista, Justice League Darkista, Suicide Squad 2, Harley Quinnin elokuvasta, Gotham City Sirensista, Jokerin ja Harley Quinnin yhteiselokuvasta, ja voi vittu, tää näyttää just siltä, kun Margot Robbieta ruvettaisiin tyrkyttämään jokaisen kurkusta alas oikein urakalla. Tehkää nyt perkele ensin ne päähahmojen elokuvat pois tieltä ennen kuin sivuhahmoihin keskitytte. Saa nyt nähdä, mitä tästä tulee vai tuleeko mitään. Mun sydän on särkynyt jo niin monta kertaa, että mulle alkaa ehkä oikeesti vaan riittämään tää sekoilu.
Mutta niin kuin ennenkin, tykätkää jos nautitte ja tilatkaa jos haluatte lisää. Ja kyllä, kommenttienne perusteella on selvää, mitä monet näyttävät odottavan. Palaamme siis kaukaisen galaksin ääreen seuraavalla kerralla. Kiitos ja näkemiin! Come together.